Siis kuvata, että tällaista videoa, että mä teen niinku mahdollisimman barbimaisen, mutta se meni yhden kerran väärin, tai sitten se lopetti siis itsestään. Sitten seuraavalla kerralla mulla taas loppui mun puhelimesta aika, niin nyt mä kuvaan tätä. Mutta tosiaan tässä on tällainen, mikä tää on, arkivaate, juhlavaate, urheiluvaate, univaate, vilevaate, uintivaate, kuuman ilma asu, kylmän ilma asu. Ja mä ehdin laittaa niinku nää jutut, niin, mutta eikö se haittaa, mä voin vielä näyttää ne. Tää. Sitten oli siisti tietenkin. Mikä muu? Musiikin ystävä. Ja joo. Siinä oli. Mut nyt ei tälle nimi. Mikä on Barbin sukunimi? Peltola Mattila. Joo, mä laitoin tuon tolle itse tai Barbinen. Niin joo, nyt mennään muihin hommiin. Mikä kuva tälle voisi olla hyvä? Tää on varmaan ihan ok, niin joo. Nyt on tietenkin kesä, koska aina Barbie-maalassa on nytkin kesä. Mihin tää voisi muuttaa? Mä ehkä katon tänne. Ootas hetkinen. Tää on varmaan ihan hyvä. Jee, mä oon muuttanut nyt. Onks tää niinku 1 vai 2 vai? Tää on varmaan YK. Tää on 3. Mäkin asun kyllä 3, mutta jos haluat lisää Sims-videoita tai sitten, että mä teen niinku tämän Barbien talon niinku kodin esittelen sit kun tää on niinku silleen valmis. Tai sitten mä voin tehdä yksi juttu, että jos mä teen niinku sellaisen videon, että mä niinku teen itteni täällä Simsissä, niin niinku laittakaa peukkuja ja tilatkaa kanavaa. Muistakaa tilata kanavaa. Tilatkaa Vuokon kanavaa. Moikka!